Termokset täältä Tahkovuorelta, jossa kilpaillaan ensimmäistä kertaa historiassa Bangit Slalomin SM-kilpailuja. Meininki on hyvä, aurinko paistaa, kyllä kelpaa ja lähtee. Kallistettuja kurveja, kovaa ajoa ja tiukkoja G-voimia tarjoaa Bangit Slalom, tuo perinteikäs surfimainen laji, jonka ensimmäiset SM-kisat laskettiin Tahkolan Lumilautaliiton 30-vuotisen historian kunniaksi. Antti Koskinen, päävalmentaja, freestyle-joukkue, Suomen maajoukkue. Sinä olet tottunut katsomaan harjoituksia tiukalla silmällä. Kuka on mielestäsi tämän päivän ennakkosuosikki sekä miesten että naisten joukkueessa? En ymmärrä tästä lajista mitään, koska tässä ei hypätä eikä tehdä pyörähdyksiä ilmassa. Ahaa! Bangit Slalom-rata koostuu kurvien harmoniasta, jossa lasketaan sekä itseään että aikaa vastaan. Kisan vie se, jolla on parhaimmat linjat ja rajuimmat otteet. No niin, Pyeongchangin voittaja Matti Surhamari, voitatko juuri tällä laskulla nyt sinäkin tällä kertaa? Änkytys päällä tässä näin, kuule, on kisajännitystä päällä. Katsotaan, tässä on tiukasti kolmannella paikalla ilmeisesti. En tiedä, mitä aikoit ollaan tuolla pojat vetänyt, mutta katsotaan. Nyt kaikki peli. Ja Matti Surhamari lähtee sieltä. Ensimmäinen pänkki ja heti tulee toinen pänkki ja kuten kuuluu niin kolmas ja neljäntä perään. Kova vauhti on. Apeksi luistaa sellaista kyytiä, että siinä on heikompaa hirvittämässä, mutta Matti ei ole heikompi, vaan hän painaa. No niin, täällä on päivän kaksi nopeinta kaveria minulla tässä mukavasti kainalossa. Heppu Pentti, Anton Lindfors. Mikä on lumilautailun tila tällä hetkellä näin Bangit Slalom SM-kilpailussa? Bangit Slalom SM-kilpailuiden perusteella lumilautailun tila on todella hyvä. Aivan mahtava. Aurinko paistaa. Täällä on ikähaarukka 3-vuotiaasta tuonne ehkä 54. Rataan mitä mainioin ja kilpailu on helvetin kova. No niin, mitäs Anton sanoo? En mä tiedä, jännittää niin paljon, ei oikein pisti hirveän mitään tää kohtaa. Mä ymmärrän, sä oot vähän tämmönen ensikertalainen näissä kuitenkin. Joo. Mennäänpäs kysymään, mikä tunnelma on legendaarisen lumilautamerkki-ikonin perustajan Antti Bergmanin mielessä. Hei Antti! No hei! Miltäs täällä on tuntunut tunnelma näin? Yliistot. Totta kai minä tulen. Miten sinulla on mennyt nämä kilpailut? Oikein ihanasti, kiitos. Oli ihan mahtavaa. Viimeisen ranin kaaduin, mutta aika parantui jatkuvasti eilisessä lähtien. Mä oon ihan tyytyväinen. No säkin oot kattonut lumilautailuja pitkän historian ajan, niin miltä se tällä hetkellä tila näyttää? Mun mielestä lumilautailutila on oikein mahtava. Harrastajia on paljon. Kaikki on tehnyt lajistaan oman näköisen. Mun mielestä laji on paremmassa kunnossa kuin koskaan. Kiitoksia tästä. Kiitos. Termokset vielä täältä Bangit Slalomin SM-kilpailusta. Täällä on ollut upea tunnelma, keli on kuin morsian ja meitä on hellitty mahtavalla radalla. Kilpailijat ovat iloisia. Tästä vielä palkintoja, joita tämä on tässä. Kiitos!